Joo. Pannaan upsiin vähän sähköä, niin loppuu piiputtaminen. Homman nimi on sillä, että kyllä ne 130 euro tuollekin hajoo. Saatana, tää on muttereita. Pulttia, läpipulttia, korjausvälineitä. Tässä on penkki. Tää on siitä ihmeellinen. Selkänoja tulee niinku käsinojen kautta. Mä luulin asennusvaiheessa, että täällä kiertää metallinen pieni 3-5 mm kisko. Mä tää on melkein lähestulko ikuinen, mutta ei. Ei saatana, ei vittu millään. Eihän se oo kun tommoset saatana prikat vaan saatana pulttien paikalla, saatana juu, selkänoja tulee tosissaan. Ja tähän näin. Ja toinen on onneksi silmin nähtävissä ehjä. Ehjä juuni. Tossa on tullut kiinnitys. Pultin reijät, juu. Ja ajattelin korjata se vanteella kiinni. Siinä on vannetta. Peltisakset. Ruuttereita. Pullo kaljaa. Hyvät hermot. Ja oli se täällä. Akkupuodakone. Näillä me pärjäämme. Ainakin vähän aikaa. Pari pakettia teriä. Numero 1 laitamme akun lataukseen. Ja numero 2 otamme kohta lisää kaljaa. Jaksaa. Homma toimii. Joo. Jees. Toi tulee tohon noin. Rasiaa kiinni ja odotamme noin varttitunnin. Ja rupeamme piirtelemään kuvioita. Toinen olisi tohon kiinni laittaa. Nyt se on siinä hollilla. Pitää vähän painaa. Painaa. Otamme lisää kaljaa. Tää on muistuttavaa, kun tahti pitää hyvänä, niin tää homma toimii. Tähän vaan päälle. Toiselle puolelle vannetta. Koska ne toiset tulee tapireit tuolta tähän näin. Niin. Mulla täällä rupee hieno kikkailee perkele. Kyllä tähän voisi tehdä paremminkin, mutta mä en pysty täällä sitä nyt tekemään. Ja saatana. Tämmönen se nyt sitten on. Tuote se on ehkä kyllä ja toinen on ihan täysin kyllä. Ihme kyllä. Meinasin saatana selälleni kaatua. Eilen. Vittumaista. Oh, me ei odottaa tässä vartti odottaa toi akkula tuli tuolla hommailee, niin mä tässä alan piirtäneen. Tossa on tätä vannetta nyt sitten no, tuon leveämpää. Tää on aika jäykkää työstää, mutta kyllä pitäisi kestää. Sitten juu, tuolla ohkaisemmalla mä en tehnytkään mitään, se oli liian kapeeta. Oli sitäkin varmasti mukaan, täytyy katsoa, että tekeekö siinä yhtään mitään, mutta tuolla leveämmällä ainakin pystyy sitten tekee aika monta tuolia, tiedoks vaan. No niin, siinä nyt näkyy aiheota. Siinä on naulalla vedetty kuvio, tosta lähtee ylä. Pitkä siivu, mä ajattelin vetää koko homma ja tonne ylös kaartuu ja alhaalta lähtee, tosta ei tarvi leikata tuolta pois, sitten pala vittu kun joutuu peltisakseen tekeen kaikki, että vittu saa nähdä mitä näijän käy, vittu kun ois mirkeri perkele, niin kävis paljon nätimmin. Ei toi mutta kurvapalot menee ihan hyvin, mutta tää saatana sisäpuoli on vähän vittumainen. Ei sen tarvi olla niin kaunis, ei oo niin nöpönnoukaa. Yes.
Joo, tästä ne lähtee sitten taivuttamalla irti. Pitänyt vähän. Leikattiin pellisaksilla siihen viilut ja... Noin se on. Saatana kun ei se yks saatana metalli tuli johonkin vitu kämpän perukoille. Nurkassa vaan kolisi. Täytyy vaan varoa kun sinne kävelee, ettei oo jumala tämmönen pellinpalo jalkapohjassa taikka varpaansa poikittaa saatana. Joo. Tästähän se syntyy. Vähän karkeeta on vittu sillä lailla, että sormet tippuu, mutta ei pysty nyt parempaa. Pakko yrittää. Mites toi nyt tosta lähtee? Vähän kuvio siihenkin tulee. Joo. Tuolla auta siitä se muodostuu. Siitä se muodostuu. Karjalan voimalla. Jees. Tää on melkein identtinen sama miten päin tän laittaa. Uimii. No juu, työkalut sen kun saatana lisääntyy ja siihen se tulee nyt sitten. Reijä porataan tosta läpi ja vittu pitäis ruveta kohta kestään saatana. Tii kattoo kuinka tää hyvät katselijat Hannulle terveisiä ja Radon Dogille ja Timpelle ja Apupapin papille ja Janille ja Pjärtsille terveisiä täältä DJ Wolfilta. Niin vähän viimeistelmätön se on, mutta ei mahda mitään. Pitäis kestää, se on niinku tän tarkoitusta kestää. Jees, jokohan se akku rupee olee täynnä. Joo, mutta homman nimi on, että ruvetaan pelkällä poraamaan ja vittu tähän on vaan pelkkä puutuoli vittu. Mä mitään puukapulata tuossa tarvitsi saatana, mutta kun tuolissahan on puuta pelkällä, niin... Niin. Siitä se lähtee ja menee suoraan samaan koko. Vittu, otikohan mä liian tarkentan koo? Perkele. Joo, antaa mennä. Tehdään vähän isompi sitten. Hakee. Ei oo piste puikkoa. Pois alta peittisellä läpi, ooo! Hyvä tuli! Hyvä tuli vähän, sitä pistää täältä näin. Ei oo niin nepennuukaan, että... Nepennuukaan, joo. Vähän se liikkuu. Perkele. Eikä mä en oo suoraan. Niin vittu haetaan isompi terä. Ei se muualta. Joo, isompaa terää vaan siihen sitten. Miten se tollain liikkuu? Saatana, ei meni ihan vinoa. No nyt se on kohdallaan. Toivottavasti toinen pysyis tossa saatana. Aisoissa niin saa tästä homma tehtyä. Järkevästi saatana.